No niin, ja täältä herättää uuteen aamuun. Oho. Uuteen aamun Trujillosta. Yöbussilla tultiin tänne ja päivä pitäisi vippailla täällä 4 asti, kun lähtee uusi bussi sitten liikkeelle. Liikennettä ainakin jo. Porukka kattoo aika pitkä täällä kyllä. Täällä turistina kävellä. Joo, tässä yritetään katua ylittää. Alkaa olemaan tämmöstä espanjalaistyylistä arkkitehtuuria kolonialismin ajoilta. Tällä etitään aamu 8 ruuhkassa ruokapaikkaa. Tultiin paikallisille markkinoille taas kerran. Kaiken näköistä eliä. Siellä mummo teurastaa. Täällä on ihan kokonaisia sikoja myytävänä. Sieltä se lihaa tulee. No niin, tässä Trujillo Plaza de Armalla eli pääaukiolla. Vajaa 1 000 000 asukkaan kaupunki. Señores, muy buenos días. Buenos Siga días. usted. Gracias, muy amable. Joo, siellä on joku patsas ja Señores, son turistas o alguna hyvin siisti persona más, paikka. pero no son peruanos. Virkavaltaa ainakin tarpeeksi paikalla. Entonces, cuando nosotros Ei ryöstetä ehkä täällä, ellei poliisi ryöstä. Trujillo on tämä pääauki ja näyttää kyllä ihan silleen niinku luonnottoman siistiltä. Kaikki on ihan putipuhasta ja maa ihan kiiltä ja ei oikein istu niinku tuohon muuhun kaupunkikuvaan. Auki on tosiaan ihan täynnä poliiseja ja sitten on tuo yksi mielenosoittaja täällä. Siinä on ihkaito perulainen alpakka tai laama. Hän ei halunnut, että häntä silitetään, mutta antaa kuvata kuitenkin. Ja matka jatkuu kohti Chachapoyasia. Eessä on semmonen 14 tuntia bussissa. Ja perillä pitäisi olla aamu 7 aikaa. Näkeepähän ainakin erilaista maisemaa Perussa. No niin, yöbussilla saavuttu Coca-Chimbaan. Tai sinne ollaan menossa. Tuk-tukki kuski pysähtyi juttutauolle keskelle tietä. Täällä sitä ollaan, paratiisissa. Tämmöiset on hostellinäkymät. Siellä on vesiputos, mihin ollaan menossa. Siellä näkyy yksi maailman korkeimmista vesiputouksista. Olikohan maailman 5 korkeimman vesiputouksen joukossa? Catarata de Cocta. Tai Costa, en tiedä miten lausutaan. Sinne ollaan huomenna menossa. Tuolta lähtee reitti jostain ja kulkee tuonne. Ja sitten käydään tuossa ylemmällä putouksella ja sitten vielä alemmalla. Ylempi oli 200 metriä korkea ja alempi sitten 500 metriä. 771. Niin, yhteensä. Pikku iltakävely tänne vuoren rinteelle. Saatiin matkaseuraa ja on muuten pelottavan näköinen koira.
Ihan kalju. Siellä on meidän kylä kaukana alhaalla. Siellä näkyy taas huomisen kohde. Alkaa sademetsää lähentelemään. Siellä tulee meidän matkakumppani. Tule tänne, tule! Vähän isompaa Saniasta kuin Suomessa. Kyllä on mukava kävellä tällä 2000 metrin korkeudessa vähän päälle. Ei tunnu hengästyminen miltään verrattuna puolet korkeammalle. Kuuluuko pörinää taas? Se vähän hirvittää, kun välillä kuuluu puun niin kuin latvuksista kauhean semmonen ampiaisarmara pörinä siellä. Ei tää hirveästi mieli jäädä siihen seisaskelemaan. No niin, ja tänne saavuttiin San Pablon kylään tuktukilla. Ja tästä lähtee reitti sitten tonne Catarata de Coctalle. Ja semmonen 7 tunnin vaellus yhteensä. Ja kävely sitten päättyy sinne kylään, missä meillä on majoitus nyt. Ja oltiin viime yö kanssa. Eli tämmönen mukava rengasvaellus. Pikku näköalaa paikka. Nyt näkyy hyvin, kun astutaan tommoselta vähän niinku hakatulta aukealta rinteeltä tänne luonnonsuojelualueelle ja alkaa tämmönen ihan kunnon ryteikköviidakko. Mukava, kun vähän varjostaa auringoltakin. On läpitunkematonta. Ai että, ihan eri fiilis tuli, kun tänne astuu. Äänimaailmakin heräsi elloon ihan täysin. Linnut laulaa. Kyllä se on nyt reissu ensipurasu viidakko. Edessä on sitten 6 päivää tossa vähän kauempana. Muutaman 100 kilometrin päässä täältä. Ihan sademetsässä. Kyllä tää viidakon tuoksukin on ihan sanoinkuva, mutta ei ole niin kauhean kostea ilma täällä onneksi, kun ollaan vuoristo sademetsässä tavallaan. Ei ole pitkä matka enää tällä ylemmällä vesiputouksella. Alkaa vesiputouksen ääniä kuulumaan tuolla kilometrin päässä suunnilleen. 770 metriä korkeutta yhteensä noilla 2 putouksella. Ääni voimistuu ja vesihöyry alkaa näkymään ja siellä se pitäisi olla. Sitä on satumainen paikka, ei voi muuta sanoa. Siellä on kulman takana 200 metrinen vesiputous. Siinä.
Tänne tultiin luolaa suojaan tuolta vesisuihkulta. Siinä näkyy aika hyvin, että aika raju keli niin sanotusti, vaikka aurinko paistakin. Joo, täällä on vähän kylmä keli. On perkele aikamoinen. Tuleeko? Täällä on huomattavasti miellyttävämpi. On se kyllä upea. Joo, sananmukaisesti ei uimassa käyty, mutta olo on kyllä kuos käynyt ihan kunnolla uppeluksessa. Oli nimittäin aikamoinen myrsky tuossa putouksen alla. Niin kun näkyy, niin tukko on ihan määrin. Olipahan hieno kokemus kyllä. Siinä se nyt on koko kommeudessa. Ja tuolla oltiin äsken. Tuolla noin ja sieltä tultiin. Ja tuonne ollaan menossa. Puolet korkeampi tuo alaputous. Jospa siellä ei ole ihan samanlainen myrsky kuin tuolla yllällä. Kyllä on perulaiset polkuinsinöörit rakentanut hyviä polkuja tänne. Portaat on joka kohdassa. Siellä se nyt vihdoin on. Tuo alempi ja korkeampi putous. Käännä tähän kameran. Näkyy. Täällä odotellaan kyytiä Tsatsapojasi. Ei tiedä vielä, että millä mennään, mutta jollakin. Saattaa mennä 10 minuuttia tai 3 tuntia. No niin, täällä ollaan Tsatsapojasissa. Tultiin tänne taksilla tänne ja 7.30 lähtee bussi sitten jälleen kerran. Yöbussi Tarapotoon. Huomenna aamulla siellä sitten. Just tässä mietittiin, että tää on ihan erilainen kaupunki taas. Tää on rakennettu semmosen vuoren päälle, litteän vuoren päälle. Todella korkealle piti mennä semmoista kunnon serpenttiinitietä tänne. Tässä on Tsatsapojasin keskusaukio. Oikein siisti paikka. Bussissa omerolle ei voi ajaa ojaa. Kollektiivi jätti tänne pieneen kylään tänne vuoren päälle suurin piirtein huankkasiin. Oli kyllä tunnelmallinen linja-auto tai taksi.
Täytyy sanoa. Joo, semmoista. Ja niin lähdetään katsoa paikallinen rotko. Kyllä on tässä kylässä rauhallinen tunnelma ainakin. Täällä on Canyonin vartiokoirat oottamassa ja katsotaanhan mitä sitä tulee vastaan. Canyon del Sonce. Reissun 4. yöbussi ja Tarapotossa kello on aamun 4. Täällä ollaan Jurimuokasissa. Vihdoin ja viimein. Oli aika tuskallinen 3 tunnin pikkubussilla ajo tänne. Oli varmaan 40 astetta sillä autossa lämmintä. Vähän lämmintä pukkaa. Siinä saattaa kanaa vähän mädääntyä. Täällä on varmaan 35 lämmintä. Mikäs siinä? Ollaan täällä Jurimuokasin satamassa. Täällä vähän chillaillaan ja tuosta lähtee sitten laiva parin tunnin päästä. Täällä sitä ollaan Amazonin alkulähteellä. Tämä pienempi joki yhtyy tuosta Huallakan jokeen tai joku semmonen, en ole ihan varma nimestä. Tuossa on se yhtymäkohta ja se virtaa tuonne päin ja sitten yhtyy toiseen jokeen ja niistä tulee sitten Amazon. Ja täällä sitä ollaan kirjaimellisesti alkulähteellä. Tällä sitä lähdetään kohta tuonne Lagunasin kylään ja sieltä alkaa sitten virkkoreissu Pakan ja Samirian suojelualueelle. Siinä on rahtilaivan lähdössä liikkeelle ja tuon kyyvissä pystyy matkustamaan kanssa. Jos meillä vaan osuu aikataulut yhteen tuolta, niin olisi tarkoitus Lagunasista lähteä sitten viidakkoreissun jälkeen niin kohti Ikuittasia tuommoisella. Jos ei osu aikataulut, niin sitten pitää ottaa semmonen nopeampi vene, semmonen millä mennään nyt sinne. Tällä on kova pöhinä käynnissä. Vihdoin ja viimein astuttu laivaan. Tää on kuin vesibussi. No niin, täällä sitä ollaan lähdössä Pakan ja Samiria. Oppaat pakkailee tohinalla kanoottia ja sillä sitä lähettä. Seuraavat 6 päivää. Siinä on ruuat vajia viikolle ja ilmeisesti kallaa syö aika paljon, jota kalastetaan tuolta. Ensimmäiset heitot heitetty ja pari tärppiä tuli, mutta ei tullut vielä joen asukit ylös asti. Laitahan käsi sinne, niin katsotaan syökö piraajat. Ei kannata enempää laittaa veden alla.
Reissu lähti kääntiin ja ollaan menty ehkä 50 metriä jokea pitkin, niin näkyy jo semmonen iso papuka ja varmaan kämmänen kokoinen sininen perhonen. Niitä ei tähän videolle kyllä taida saada, mutta myötä virtaa, oppaat meloo ja me otetaan lunkki. Kauhean rytinä kuuluu viidakossa, mutta ei tiedä että mikä. Jonkunlainen apina siellä on. Mucho monkey sanoo opas. Siellä on 4 tukaania tuolla puussa. Isot on nokat. Vähän tulee vettä. Ei kauan selvitty ilman trooppista vesisadetta. Puolisen tunti. Niin on, mutta kyllä se suojaa, ettei tuo reppukasta. Tältä näyttää käsi 3 tunnin Amazonin vesisatteen jälkeen. Oli kyllä aikamoinen vedenpaasemus. On kyllä kuolleen miehen käden. Kalman kalappe. Kalastettu on jonkun verran, mutta ei ole vielä liiemmin kaloja tullut. Tosi vesisatteen keskellä niin yksi kala hyppäsi tonne veneeseen, mutta kuulostaa vähän kalavallelta, mutta totta se oli. Siellä on vähän papukaijoja. Kauheeta mökkää pitää. Siellä taittaa näkyä meidän yöpaikka. Hyviä heittopaikkoja tossa. Tuossa näkyy hyvin, niin vesi joskus noin korkealla. Tuossa on nuo tukipilarit sadekaudella. Nyt on kuivan kauden alku. Kyllä jaksaa vettä sadeella. Moneskohan tunti? 5. Siinä on korppikotka. Siinä se vaan istuu aina potta. Kahtoo meitä kun syyän tuolla. Siinä istuu taas pieni kotka tai haukka. On kyllä tämä paikka täynnä petolintuja. Monenlaista. Meikäläinen saa ensimmäisen kalaa Amazonilta. Kato, nyt tullaan. Se on nyt vähän palasena niin sanotusti. Siinä tulee Kasperi, pistää uudestaan. Siinä on suomalainen lippa ja amazonilaisen kalan pää. Siellä menee Amazonin jokidelfinen. 3 taitaa olla siinä, kunhan tulisi pintaan taas. Tuhansien kilometrien päässä merestä jokea pitkin ja delfiinejä silti täällä. Siinä niitä. Ja matka jatkuu. Ei ole vielä Amazonin Jumala antanut meille kalaa muuta kuin semmosen 1 10-senttisen eilen, mutta jospa tilanne muuttuu. Kyllä pidetään hyvää huolta meistä täällä. Nimittäin oppat antoi meille kylmät oluet kylmälaukusta. Taisi vähän oppaitakin janaa. No joo.
Vittu vonkolee. Ei oo piraaja eikä arapaima, mutta se on sardina. Semmonen. Se on kun perhoa heittäisi. Kalojen koko on aika pieni, mutta siellä tuo piste tuossa puussa, niin se on laiskiainen. Siellä se on ihan liikkumatta. Katsotaan, jos tulisi kuvia. Siellä rapiissa, että se kuumontaa apin. Pitkät hännät näkyy. Siellä kuuluu kauhean mölinä, ilmeisesti mölyapina, jos käsitettiin oikein oppaa Espanjasta. En tiedä kuuluuko kamerassa. Eka ajateltiin, että se olisi lentokone, mutta ei taidakaan olla. Nyt on nimittäin tosi kyssä, se kauhean losahus kuuluu jostakin. Opas sanoi, että arapaima eli paitsi siellä jossakin, niin aletaan kalastelemaan. Isoja oli kalaa, mutta ei suosinut kalaa on. No nyt saavuttiin kyllä Kaanille taukopaikalla. Keskellä viidakkoa tällä joen varrella. Tämmönen ranchi. Piha on ihan täynnä perhosia, niin kuin ehkä näkyy. Tässä istuu iltakahvilla terassilla ja kuuntelen viidakon ääniä, niin on muuten aikamoinen orkesteri. Huono puoli se, että talo on täynnä torakoita ja me ei kumpikaan niistä oikein tykätä. Tadaa, mikäs siellä? Siellä on pieni krokotiili. Tai kaimaani. Siellä on delfiini. Siellä on viidakkosaukkoja. Joo, siinä oli äsken pieni kohtaaminen saukkojen kanssa. Isoja eläimiä kyllä. No niin, ja sieltä tuli vihdoin viime piraaja ylös. Ei oo koolla pilattu, mutta eipä sen väliin.
Niin, lähdettiin pienelle kävelylle sademetsään. Siinä on iso puu kyllä. Alkukantainen on tunnelma, kun täällä kävellään sademetsässä ja neliopinat huuttaa taustalla. Siellä on jotain. Siellä on laumaviidekkosikoja. Ei ole vielä kunnolla nähty niitä, mutta kauhea mökä. Siellä on iso lauma pahkasikoja. Tai jotakin villisikoja. Nähtiin äsken vilauksella kiikarista. Kauhea jyminä kuuluu, kun ne juoksee tuolla. Kyllä on väsynyt retkikunta parin tunnin viidakossa kävelin jälkeen. Siellä oli laama villisikoja tai jotakin pahkasikoja. Varmasti kymmeniä siellä ja muutama niistä päästiin näkemään. Aiemmilta nähtiin yksi ehkä 5 metrin päästä se katsoi meitä suoraan silmiin niin sanotusti. Hetken aikaa ja sitten lähti käpälämäkkeen. Tässä mölyopinnot huuttaa siellä. Silloin, oliko siinä joku kalastusverkko varmaan? Delfini, jolla oli kalastusverkko selässä kiinni. On siinä joku naru. Tultiin tämmöiselle pienelle metsäjärvelle tälle ja alkaa kalaakin syömään. On ollut vaikka kuinka monta jo kiinni, mutta ollaan joku suu niin pieni, että ne ei saa kiinni tuosta koukusta kunnolla. Äsken kävi, siellä on kala. Äsken kävi semmonen tapahtuma, että oli pieni kala kiinni ja yritti ihan järkyttävän iso arapaima ottaa sitä kiinni. Varmaan semmonen 50 kiloinen ainakin. Joo. No niin, tulihan sieltä kallaa. 3 eri lajia. Hieno oli paikka kalastaa. Melkein joka heitolla kiinni, mutta suuri osa pääsi kyllä karkuun. Eikä oo kalajuttu. Vähän Lapinissa. Ja äsken jäi kesken, kun tuli tuo actioni tuohon videoon, mutta ekalla heitolla niin mulla oli tuommoinen pieni kala kiinni ja sitten kelasin sitä hetken ja ihan järkyttävää loiskahos kävi. Varmaan useitten 10 kiloinen painoinen. 10 kilojen painoinen arapaima oli kiinni siinä pikkukalassa, mikä mulla oli sitten taas kiinni, mutta ei se siinä pysynyt sitten. Oli kyllä iso lossaus. Iso mitä ollaan nähty.
Siellä on uskomattoman iso sammakko. On melkoinen. On semmonen 200 gramman möllykkä. No niin, se on viidakkoreissu ohi ja 6 päivää sillä vierähti. Sillä reissulla opittiin ainakin mistä sademetsä nimi tulee. Että siellä sataa aika paljon. Ollaan nyt täällä Lagunasin satamassa ja täällä odotellaan vielä semmonen 5 tuntia, että laiva lähtee tuonne eteenpäin jokea pitkin. Tämmöstä täällä on. Lähdetään tuonne Naudan kaupunkiin samanlaisella pikavenneellä, millä tultiin tänne. Se lähtee tuossa 9 aikaa. 400 kilometriä on eessä jokea pitkin. Semmonen 10 tunti. Kyllä rattia tässä kävellään ympäriltä, vaan kuuluu huutoja, että gringo. Rauhallinen paikka tämä Lagunas kyllä. Aika kuluu. 2 tuntia vielä. Kaunissa auringonlasku ja meininki satamassa paranee. Paikallinen tango soi ja meininki on mukavan rauhallinen. No niin, Ikuitokseen saavuttu. On melko eksoottinen paikka. Se on tästä vai seuraavasta? Mennäänkö taas tonne sivuumalle päin? Joo. On mopo. Hieno kylttikin tehty. Tällä seuraillaan paikallisen rikospoliisin toimintaa. Tuossa äsken puoli tuntia sitten ehkä niin paikallista tuk-tuk-kuskia, mopokuskia yritettiin ryöstäjä. Ryöstäjä ampui 2 laukausta tuohon. Toinen osui ilmeisesti polveen sitä kuskia ja se meni äsken ambulanssiautoon tuosta. Ja tässä nyt selvitellään tapausta. Kovaa se pamahti. Ja markkinoille matka käy taas. Siinä on kilpikonna ja alligaattoria. Oho. Nyt on tenkkapoo mennessä tullut koiran kanssa. Naapurusto täällä. Beleen. Onko hiki? Siinä on kanatori. Täällä on kauhea happeningi. Joku mielenosoitus. Missähän me ollaan? Tan de repente aquella tarde, cuando te